Joo, tuossa justiin kattelin TV-täkin ja sitten mä rupesin kuuntelemaan, niin kylläpä se on ihmeellistä, mikä ilmaisia taas on. Joo, pistetään toi valokin, voisin näkee vähän paremmin. Mikä ilmaisia on taas? Kylläpä siellä sataa taas. Kyllä päivällä oli taas niin hienoa ilmaa, että semmoista, että ei sada ja aurinkokin vähän paistaa tuossa päivällä, mutta taas iltaa kohden ja yötä kohden, niin kellokin tulee jo 12, niin rupesi sataa vettä, niin taas jonkun verran. Sataakohan se taas koko yön sitten vettä, että tekee kyllä ilmalle hyvä, ettei ilmaa taas niin, ettei ole niin tätä kuuma nukkua sitten. Teki tosi hyvää. Tämmöstä ilmaa taas näihin ilta- tai yötunnelmiin täältä sateista taas täältä tähän.